Morjesta, se on Jupp tässä ja tervetuloa FTVn uuden videon pariin. Tänään tehdään poikkeuksellisesti vähän erilainen video, nimittäin 7 Minutes Challenge. Glyffi, sulle tulee eka. Kerro hasu vitsi. Mitä hitto, tää on ihan helppo. 7 minuutissa rakentaa vaikka talo. No, anna mennä. Okei, tää on helppo. Montako tubettaja tarvitaan vaihtamaan lamppu? No, montako? Peruna. Häh? Eikö ollut tarpeeksi hauska? Ei se ollut hauska. Joo, eiköhän tosta tuu rangaistus. Vai se sillipizza sieltä keitsiöstä? Mitä? Mua ainakin olisi naurattanut. Teillä ei mitään huumorin tajua. En todellakaan tee mitään rangaistusta. Mä lopetan tämän homman tähän. Onko sulla kaikki ok, Cliffy? Oot jotenkin kireä. Mulla on kaikki hyvin. No sit varmaan suostut rangaistukseen. Et välttämättä ole paras vitsin kerta, mutta ei se haittaa. Jos tietty te olette parempia, mä en osaa kertoa vitsejä. Voitte jatkaa ihan keskenään ne videoa. Mitä sä nyt? Joo, kateella. Mä lähden opettelemaan paremmaksi vitsinkertojaksi. Hei, sun pitää osata nauraa itsellesi. Sä oot ihmeen vakava. Ei elämä on niin vakava. Tai sit näköjään on. Onkohan sillä kaikki kunnossa? Joo, ei kiinnosta. En oo tulossa takaisin. No moro mummo! Mitäs? Mitä sä oot mennyt tekemään? Onks sulla kaikki ok? Nyt tänne niin mä läksytän sua kunnolla. Eikö se nyt noin huono ollu? Mä näin sen videon. Sä varastat autoja ja ammuskelet ympäriinsä kuin mikäkin hulikaani. Nyt ei taita puhua samasta videosta. Etköhän sä ihan hyvin tiedä mistä videosta mä puhun? Sä ite laitoit sen YouTubeen. Sinne sun uudelle kanavalles. Ei mulla oo mitään uutta kanavaa. Enkä todellakaan vienyt kenenkään autoa. Ota harmas mummo vähän happea, käy ostaa uudet silmälasit. Kuulemiin. Huhhuh, mikä päivä. Teillä on vähän turhan korkeet hinnat täällä. No, don't hurt me! I have a family! You're terrifying! Just give me a second! Tarvii vähän rekvisiittaa, mulla on tulossa paljon uusia videoita. Jospas tää menis vaan saman tien nukkuun. Glyffi, seis! Teidät on pidätetty! Mitä? Poliisia? Ei! Seis! Tässä on tapahtunut joku väärinkäsitys. Mä oon syytön! En haluaisi olla ilonpilaaja, mutta toi sun uusi video, joka leviää tubessa, on aika HC-kamaa. Eikä pelkästään sillä, että mainostajat ei halua välttämättä mainostaa ton videon alussa. Mut niinku rehellisesti sanottuna, mä en oo enää varma uskallanko istua samassa kyydissä sunkaan hirveen kauan. Mitä sä selität? Älä nyt kaiva asetta esille, että? Ei mulla edes oo asetta. Eikä edelleenkään käsitetty, mistä videosta mulle koko ajan selitetään. Mummokin soitti ja selitti jotain ihan omia. En mä ees viikon upannut yhtään videoa. Siis edes tänne sun kakkoskanavalle. Onks Cliffillä kakkoskanava? No ei ole! Näytä tänne sitä! Toss. Mäkin haluun nähdä. Komea kaveri, mut en mä muista tollasa tehneeni. Onko sulla alibia? Mihin sä lähdit ovet paukkuen tänään? Mulla mitä alibia olet? Nuorempana oli kerpiili. Cliffy, please. Siis mä ajoin sun luota suoraan kotiin. No ei nyt varsinaisesti oo vedenpitävä alibi. Jep, ehkä on parempi, että jäädään tähän ja käydään tää asia poliisin kanssa läpi. Mitä? Nehän ampuu mut! Tai jos ei ammu, niin joudun vuosiksi vankilaan. Vankilakin on kyllä varmasti kivempi paikka kuin tän saaren puolustusvoimat. Onneksi se lopetti muu etsimisen. Et oo tosissas. Ei niitä kahta voi edes verrata toisiinsa. Enkä mä ansainnut mennä vankilaan. Mä en oo tehnyt mitään. Mä haluaisin uskoa, mutta sä käyttäydyt tosi oudosti jo silloin aikaisemmin. Enkä mä usko, että kukaan saatais edes tupeen mekki-tutorialivideoiden avulla näyttämään noin aidosti sulta. Antakaa mulle yksi chanssi todistaa tää juttu. Onko mä koskaan valehdellut teille? Jo, paina kaasua! Mä todella toivon, että sä puhuit totta, etkä ammu meitä tähän paikkaan.